4, 3, 2, 1. Aja. 201. Pisteet mä sen nopee. Älä. 3. Pikkuni pylyhyt mä sen ja oikein koo pitkä. Älä. 3. Oikein loiva 2. Pikkunyppy 3, vasen loiva älä. 9. Risteys oikein tiukka älä. Jatkuu. Oikein helppo kirraa eri sisästä. 4. Vasen koo. Pitkä loiva alku. Ja oikein eri sisästä 9. Vasen loiva ylös ja oikee K pitkä lopussa yli. Loiva ylös ja oikee K pitkä lopussa yli. 100. Nyppy 1. Risteys vasen nopee. Nopee 2. Virtasen plus älä. Ja oikee eri 1. Lyhyt vasen ja oikee M lopussa yli. Ja oikee K. Ja vasen eri jatkuu. Pikkutipä vasen helppo 3. Oikein plus ylös loiva alku. Jatkuu 2. Risteys oikein nopee älä. Ja risteys vasen nopee ahdas älä. Anna vaan. 2. Oikein nopee pitkä yli. Pahat urat tarkasti. Ja vasen M aukee, jatkuu 2. Vasen loiva yli sisästä heittää 6. Vasen loiva sisästä ja vasen helppo 6. Lyhyt vasen helppo ja nyppy vasen laita jarru 2 risteys oikein nopee isolle älä. Ei jumala. Onks pyyhkimissä enää nopeus? Ei. Ja vasen helppo sairaan pitkä 380. Sateen sattuessa sateessa. Kanavaa ja juna alle saatana juttu. Tuo pitää paskaa. Loppu sade. Elä aja ura. Oikein helppo sairaan. Pitkä ja nippy vähän oikeille 6. Vasen loiva pirun pitkä sisästä. Yli. 9. Oikein täys miinus. Ja pikku nippy. Vasen loiva pitkä. Kirraa vähän. 3. Oikein eri. 91. Vasen helppo yli ja oikein täys 4. Vasen täys miinus ja pitkä nyppy vasen helppo sisästä alas hämää. 7. Menee oikein eri sisästä jatkuu. 7. Oikein eri älä piilossa 5. Vasen helppo pirun pitkä 110. Nyt vasen oikein helppo 2. Vasen täys miinus sisästä ja pikkunyppy 8. 141 oikein helppo pidä, jarru 3. Risteys vasen nopee kivi ulkona. 200. Pitkä nyppy 180. Vasen helppo 100. Pikkunyppy oikein helppo pitkä lopussa yli 140. Hyvä. Pitkä nyppy 131. Vasen täys miinus pitkä. Ja pikkunyppy 120 ja huomiolla oikein eri jatkuu. Jarru 7, risteys oikein nopee. Älä. Oikein loivan lopussa yli 4. Pikkunyppy 3. Oikein eri kivi sisässä 3. Vasen M kirraa vähän. M kirraa vähän 131. Pikkunyppy 51. Oikein eri sisästä 6.
Menee vasen loiva sisästä 150. Pikkunippi 4 oikee K. Hämää oikee K hämää ja 4 oli. Ja vasen M sisästä aukee. 3. Pikkunippi 7. Nippu 81. Pikkunippi 91. Pikkunippi 9 päästä vasen eri sisästä. Kolme oikein loiväälä 100. Pitkä nippi 5. Okei, okay, K pitkä kirjaa lopussa yli. K pitkä älä keventää 4. Vasen nopee pitkä älä aukee 7. Oikein helppo älä alussa. Ja lyhyt asen oikein helppo 2. Vasen täys miinus 3. Pikkunippu oikein täys 4. Pikkunippu 91. Pikkunippu vasen helppo 81. Pikkunippu 2 oikein K. Meneeköhän putki vai joku muu? Ei näe mitään. 100. Panaa vaan. Nippu 2. Risteys vasen nopee älä. Rafi alkaa. Nyt alkaa raappi, että mitähän tää edellinen oli. 3. Putki on varmaan kasassa, kun se on tossa. Pikkunippu 2 oikein KL lopussa. KL lopussa 8. Voi vittu. Vasen M yli sisästä pidä. Ja oikein M aukee. 7. Vasen plus älä. Plus älä. Ja pikkunyppy lyhyt oikee jatkuu, pikkunyppy oikee, plus sumppu, heti lyhyt vasen M alas, 91, on, 91, oikee loiva 3, vasen K, pidä, sinne vaan, vasen K pidä ja pikkunyppy 2, pikkunyppy oikee loiva alas 4, oikee loiva älä, ja vasen helppo piru pitkä jatkuu 3. Lyhyt vasen helppo 7. Oikein eri aukee jarru 61. Vasen nopee nopee. 61. Vasen nopee. 5. Pitkä nippy 1 risteys oikein plus. Älä piilossa ja raffi loppuu. 4. Pikku nippy odota oikein K. 131. Ei jumalauta. Nippy 6, pikkunyppy 100. Risteys vasen plus ylös. Pikkusumppu älä. 41. Pitkä nyppy 8. Pikkunyppy 4. Oikein helppo sisäistä yli ja vasen helppo 3. Pikkunyppy lyhyt oikein ja vasen loiva sisäistä 3. Oikein eri, pirun pitkä, lopussa yli. Eri, pirun pitkä, lopussa yli 4. Lyhyt oikein ja pikkunyppy vasen eri. Avaa. Ja pitkä nyppy. Oikein ja pikkunyppy vasen eri tässä. Ja pitkä nyppy 5. Pitkä nyppy vasen täys. Ja oikein täys miinus 121. Oikein M, pirun pitkä yli 2. M, pirun pitkä yli 2. Ja vasen loiva pirun pitkä kirraa pistolta M. Ja pikkunyppy 2. Oikein täys miinus. Yli ala 5 alas menee oikein loiva 91. Oikein loiva 6. Pikkunyppy 9. Pikkunyppy 8. Vasen loiva pitkä yli jatkuu 7. Vasen täys miinus 8. Pikkunyppy oikein laita 2. Vasen M pitkään pitkä 5. Pikkunyppy. Ja vasen helppo pirun pitkä 3. Oikein M sairaan pitkä.
Helpompi rumpikka 3, oikee M sairaan pitkä 9. Oikee luiva pitkä 2. Vasen eri sisästä pidä. Ja oikee K pitkä 1. Vasen luiva piru pitkä. Ja pikkunipi 91. Oikee helppo yli hämää. Hämää ja vasen helppo 1. Helppona. Oikee helppo ja vasen loiva 1. Oikee M. Pirun pitkä. 81. Ja liukasta vasen helppo jatkuu 8. Vasen helppo. Kirraa eri 2 alas. Oikee M. Ehkä liukas. Ehkä. Ja vasen täys miinus pitkä. 100. Nyppy vasen eri sisästä keventää 130. Nyppy vasen laita heti kulmalta risteys oikein nopee. Älä. 120. Nyppy. Oikein helppo ja pikkunyppy vasen helppo 1. Lyhyt oikein helppo pidää ja vasen loiva 9. Pikkunyppy 4. Tässä oli 9. Pikkunyppy 4. Nyppy sido 2. Lyhyt vasen loiva ja oikein helppo pitkä alas. 8. Eiku 7. Alas. Oikein täys miinus yli 3. Vasen helppo ylös. Älä. Ja pitkä nyppy oikein helppo jatkuu. Oikein helppo 4. Pitkä nyppy oikein M. Oliko se tää jo? Vasen helppo jarru 81. Vasen K sisästä 6. Oikeen pirun pitkä lopussa yli 8. Vasen eriälä alussa 9. Pikkunyppy 101. Vasen helppo pitkä yli alussa 3. Menee oikein helppo pitkä kirraa vähän. 221. Helppo pitkä kirraa vähän. Pitkä nyppy vasen laita 8. Ei tarvii sito. Pikkunyppy oikein täys miinus illalle. Jarru 9. Vasen plus piru pitkä älä. Ja oikein M. Lopussa yli 4. Oikee K, älä kivet alussa. 5. Vasen nopee. Pitkä loiva alku sumppu. Heti oikee K yli. Jatkuu. Oikee helppo 4. Vasen helppo yli, älä. 6. Loiva pitkä maali. Ja nyppy 9. Pikku nyppy oikee helppo. Ehkä maali jopa. Oi vittu, sehän meni maali. Se ei ole vielä maalissa, mutta viimeisen pätkän maalissa.